Laivo onnistuu hyvin purkamaan. Nissesellä taakse on nyt jäänyt sitten Borjassa. Nyt tulee sitten Rahimi. Ensimmäistä kertaa Honka tulee pystyyn. Rahimi haastaa Koulibalya. Nyt on Norsulorin kohdalla kirja. Koulibaly repii Rahimi. Kumo ja selvä. Pilkku paikka ja se myöskin vihelletään pois. Pallo viedään Pilkulle, kun ottelua on pelattu hetken kuluttua 8 minuuttia. Täysin selvä pilkun paikka, siinä ei kahta sanaa ole, kun Rahimi vastaan Otso Virtanen. Rahimi ampuu! Peli on espoolaisille 1-0! Espoolaiset 1-0 johtoon! Liikonen pelaa pallon sinne Ömerille. Ömer on seuraa. Ömer nostaa pallon toiselle puolelle. Ja sieltä 2-0! Rahimi. Nyt on Rahimi tuloillaan. Rahimi laukoo! Ei voi kuin ihalla. Se oli päättäväinen. Rahimi lähtee vauhtiin, Rahimi! 0-2, Rovaniemen palloseura johtaa!